No niin, tervepä vaan. Aloitin tässä nyt uuden savotan. Tuosta kaasin nyt kaksi helvetin isoa haapaa. Haapaa nuri vähän, kun rupes tuulemaan. Rupes tuulee niin saatana, se pyörii tuossa. Niin teki tiukkaa tuon kanssa helvetti, mutta sai sen tuota. Sain ponnista, kun se on vähän tuonne saunalle päin, tuon latvapaino hiukan. Niin. Mutta minä ajattelin, kyllä se osittain oli niinku vähän kallalla tuonne, mutta kyllä se vaan meni tuota. Siinä on sellaista helvetin isoa, mutta on isommat tuohon. Jätettävä kisäntä tekisi vaikka jotain lankkuu tai jotain. Olisi hyvä savusauna puuta, olisi nuo, mutta ei tämä nyt niin kaksista polttopuuta tai haapaa, mutta kyllä se palaa kun kuivaksi saa. Niin. Tässäkin on tämmöinen siistimishomma, kun se on tähän niin ryöstäytynyt tähän piha-alueelle, tuon saunan edustalle. Niin saatana sakia. Kyllä nyt vähän siistimmät nämä mestat tässä. Kyllä, helvetin kylmä raaka keli on. Luntahan sen lupaa saa nähdä tuota. Jopa 10 senttiä. Pakkasen puolella on, niin talven se perkele tekee vielä. Jotkut jo vaihtelee kesärenkaita. Sellaista. Siitä tulisi komia haapalankkuu perkele tai laudenlautaa. Tai pelkkaa, sitten savusaunatarpeita. Kyllä niitä kertyy siihen, tuolla on vielä. Ja nuo isäntäjät kaikki nuri. Ei siinä olisi, kun se pyörii, saatana kun se tuuli pyörii tuossa, niin ota selvää saatana, missä tuulee. Täällä on semmoinen tuulinen paikka. Tää on niin aukea, tuolla on isot pellot, tuolla on yli 10 hehtaaria peltolänttiä tuossa jo. Tuolla on taas auki ja joka puolella. Sella.